sieltä nousee sitten Fedorov, kolminkertainen Stanley Cup voittaja Detroitissa. Vähän hitaasti tuntuu Fedorov toimiva, mutta siitä huolimatta kädet käyvät täyttävästi. Ovechkin pistää loistavasti maalille ja Venäjä loistavalla hyökkäyksellä johtoon. Sieltä tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta. 1.23 on pelattu vasta ottelun ensimmäistä erää. Ja Venäjän kannattajat laittavat liput liehumaan. Alexander Semin rynnistää maalin eteen. Venäjä täysilukuinen, kahdella pelaajalla röyhkeästi päälle. Sitten tulee aivan vapaa paikka Brent Burnsille. Brent Burns tulee tilanteeseen. Hyvät harhautukset. Ja kova kuti ja Brent Burns iskee pelitasoin. Brent Burns iskee pelitasoin, kun peli on pelattu 3.54. Onpahan ollut hieno alku tälle ottelulle. Brent Burns, Kanadan puolustaja, ensin hieno harhautuslaukaus ja sitten ajassa 3.54 kiekko häkkiin. Takaa nousee sitten Susinski, aika vaarallinen kiekomenetys hänellä, mutta hän oma miehensä hoitaa, sitten pääsee vapaasti tulemaan Chris Kunitz. Ja Susinskin täydellinen munaus keskialueella. Chris Kunitz, tämä Anaheimin pelaaja, joka on ollut varsin pienessä roolissa, spurttaa karkuun ja yllättää Jevgeni Nabokovin. Ja nyt on sellainen tilanne, että nyt ei venäläismaalivahti pysty sitten joukkuettaan pitämään ainakaan tässä vaiheessa pystyssä. Eli hyvin liikkuu siinä Zinoviev, hyvin peittää myöskin puolustajapari Daniil Markov. Sitten tulee Heathin laukaus, epäonnistuu. Saint-Louis pelaa maalin eteen! Ja sieltä kiekon iskee häkkiin sitten. Onko siinä Brent Burns neljän keskellä? Ja nyt tulee arvotonta koulutusta Venäjän joukkueelle kyllä. Nyt on arvotonta koulutusta. Brent Burns tekee toisen maalinsa tässä finaalissa. 14.51 pelattu, neljän keskellä puolustaja Brent Burns. Ja sitten syöttöyritys uudestaan, se tulee viivalle, siellä on sitten Kordejevi laukaus, lähtee välittömästi, mutta ohi menee saman tien toiselta puolelta. Loistava Seminin veto! Loistava Seminin veto suoraan päädystä tulleeseen kiekkoon. Ja tällä tavalla Alexander Semin on tehnyt 2 maalia ottelussa. Ja ottelu on 3-2, Venäjä sai mitä se haki. 10 sekuntia jää rangaistusta vielä, olisi jäänyt jäljelle. Alexander Semin! Heath on erittäin tarkasti ollut pidettynä koko ajan tässä ottelussa, ja niinpä hänelle ei tässäkään tilaa. Tulee Keslavon maalin takana, Rick Nash on siellä maalin takana myöskin, ja tämä on se vaarallisin paikka, mihin tämä ryhmä pystyy. Niin kuin näkyy, Danny Heatley saa sen ainoan paikan, ja niin se vain on, että on tämä ihme mies, tämä Danny Heatley. 9.56 on pelattu ja hän yllättää nyt pikkaisen helposti Nabokovin, mutta on tämä ihme mies. Hän hiihtelee siellä puolitoista erää jälleen. On ollut syöttämässä yhtä maalia, mutta kun saa sen paikan, niin ajassa 29.56. Ryan Getzlaf syöttää ja Heatleyn nopea laukaus. Ja kannattajajoukot ovat aavistuksen verran nyt hiljentyneet. Tässä Venäjän paine on sen verran kovasti. Lähtee Seminin laukaus jälleen, mutta kimpoaa parikin pelaajaa. Ja sitten maali tulee! Kyllä! Sieltä se tulee se maali, nimittäin sieltä hiipii kuin haamu Aleksei Tereschenko taustalta ja Venäjä tulee vielä otteluun mukaan. Sieltä hän tulee suoraan vaihtoaitiosta tämä vähälle peliälle jäänyt Ufan pelaaja Aleksei Tereschenko tekee turnauksessa toisen maalissa, tekee sen arvokkaaseen paikkaan. Ja hyökkäyksen käytöstä hyvin laitaan, sieltä löytyy Radulov, hänen peränsä Zimera. Sitten keskellä on Spezia katkaisemassa, takaa nousee sitten jälleen venäläishyökkäistä yhdessä tällä kertaa Broškin. Sitten nousee Kovalchuk ja Kovalchuk tasoittaa ottelun. Ilja Kovalchuk tekee ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa, kun 5:14 on pelattu. Ja nyt tulee sitten Gambonille se ensimmäinen paikka, että ihan ei ehkä ollut hereillä. Steve Teijos ja Dan Hamhuis-puolustaja parina tässä tilanteessa. Venäjä tuo varmasti kiekon nopeasti alueelle, mutta ei tee tietysti yhtään virhettä myöskään. Niinpä kiekko tuodaan sieltä Fedorovin toimesta hyökkäysalueelle. Fedorov pelaa poikittainen, pelaa siihen Kovalchukille viivällä. Kovalchuk lähtee nousemaan ja Kovalchuk ratkaisee maailmanmestaruuden Venäjällä! Ilja Kovalchuk, joka on ollut pimenossa koko ottelun, tulee sieltä esiin ja pommittaa ohi Gambonin. Pato on murtunut! Vuoden 1993 jälkeen Venäjä ei voittanut kertaakaan maailmanmestaruutta, nyt se sen tekee! Ja Ilja Kovalchuk nousee varjojen yöstä ratkaisemaan ottelun. 2 erää täysin pimennossa. Sitten hän lyö pelin 4-4 ja lyö pelin jatkoerässä 5-4. Ja sitten Aleksei Morozovin suuri hetki. Hyvät naiset ja herrat, Venäjä on maailmanmestari 15 vuoden tauon jälkeen.
joukkueen sankarin johdolla, Ilja Kovaltsukin johdolla. Kättelyseremoniat. Turnauksen pistepörssivoittaja Danny Heath toisen kerran urallaan. Tehopisteet 12+8.